Ja nyt lavalla on Juha Pietiläinen. Juha on toisen polven Terracognita-tekijä, toisen polven suomentaja. Käydään läpi puoli tuntia tietokirjallisuutta, tietokirjallisuuden tarpeellisuutta, välttämättömyyttä ja tietysti myös sitten uuden tiedonsaantia suomennetun tietokirjallisuuden kautta, mutta siis näin järjestävän seuran puolesta tervetuloa paikalle, Juha. Kiitoksia. Ja sä saat ottaa heti kysymysvastuun ja me vedetään tämmöinen kaksipuolinen keskustelu kysyen ja vastaten toinen toisillemme. Joo, mä olen siis laatinut tämmöisen pienen lunttilapun itselleen, itselleni ja meille kahdelle, ja ajattelin, että puhutaan ensin vähän siitä, että miksi just tietokirja ja mitä me tarkoitetaan sillä tietokirjalla ja erityisesti mitä me tarkoitetaan korkealuokkaisella tietokirjalla. Mutta aloitetaanko miettimään sitä, että miksi tämä tietokirja on tärkeä? No hyvä on tehdä näin päin, että mä ikään kuin vastaan tähän, sä vastaat omaan kysymykseesi myös kohta, niin jos erottelu lähtee siitä, että miksi tietokirja, puhutaan sitä kirjasta, puhutaan vaikka fyysisestä olennosta, niin sen poikkeavuus siihen aineistoon, joka on ollut olemassa tekijän päässä tai ollut olemassa osittaisina merkintöinä verkossa tai päiväkirjamerkinnöissä, niin se on painetusmuodossaan niin lopullinen ja niin tarkkaan hiottu, että se poikkeaa mun mielestä siinä mielessä hyvin jyrkästi siitä aineistosta, mikä on tarpeellista ja hyvää ja usein myös oikeellista verkossa. Mutta sitten verkossa meillä on niin paljon myös semmoista aineistoa, jota ei ole verifioitu, joka ei ole mitenkään tarkastettu ja jota pystytään muuttamaan, manipuloimaan myöhemmin. Sinne voidaan ujuttaa aina asioita joukkoon myöhemmin korjaten omaa tekstiä. Tai siis oman tekstin korjaaminen on tietenkin oikein, mutta muutetaan vaikka tekstiä mielipiteiden muuttumisen vuoksi, niin silloin ei enää puhuta siitä tietokirjasta. Tämä oli yksi ajatus multa. Sä heität jonkun toisen ajatuksen. No mä voin heittää toisen ajatuksen. Tämä lopullisuushan on hyvä ajatus siinä mielessä, että sehän kertoo nimenomaan, se lopullisuus liittyy siihen, että kun tämä on kerran painettu ja me tiedetään, että kirjat saattaa säilyä satojakin vuosia, niin kyllä kirjan tekijällä pitäisi olla jonkinlainen kutina siitä, että se hänellä on vähän niin kuin maine pelissä, omaa nahkaa pelissä, niin kuin ystävämme Nassim Taleb sanoo. Ja tähän lopullisuuteen liittyy vielä se, että se kirja on niin kuin, sen lisäksi, että tämmöinen kirja on tiedon jakelun kanava, se on myös tiedon säilyttämisen väline. Et nyt kun meillä on esimerkiksi Suomessa, kun tätä sivistystä on rakennettu, niin meillä oli maahan hajautettu tämmöinen tietovaranto tietokirjojen muodossa. Ihmisillä oli hyllyssään tietosanakirjoja, jotka nyt tietysti on verkossa, mutta ne on jossain määrin hauraampia kuin tämmöiset kirjasarjat. Sitten meillä on ollut siellä kaikenlaisia maanviljelyksen oppaita ja muita oppaita, jotka on myös ollut osa tämmöistä kansallista olennaista tietovarantoa. Ja näissä kirjoissa ne asiat säilyvät. Ne ei mene pois päältä esimerkiksi sähkökatkon tai pikku aurinkomyrskyn seurauksena, eikä niitä voi jälkikäteen niin helposti manipuloida myöskään, kuten minkä sä otit myös esille. Se, mitä mä ottaisin tähän sun esittämän asian lisäksi, on se, että mä mietin, että tämä kirjan pitkä muoto tuo siihen jotain laadullisesti muuta kuin mitä tämmöisessä lyhyemmässä muodossa on esimerkiksi blogikirjoituksissa tai lehtijutuissa, joka on se, että
varsinkin kun puhutaan tämmöisestä, mitä mä kutsun korkealuokkaiseksi tietokirjallisuudeksi, niin se tuo lukijalle tämän kirjoittajan ajattelutavan käsille. Esimerkiksi jos meillä on kirjoittaja, joka on, sanotaan nyt vaikka tässä tämmöinen fyysikko, joka haluaa kirjoittaa ilmastonmuutoksen fysiikasta kirjan, yleistäisen kirjan, jossa käsitellään näitä niin kuin ilmastonmuutoksen tapahtumista, miten se fysikaalinen mekanismi toimii, niin tämmöinen kirja pystyy antamaan huomattavasti laajemman kontekstin siitä asiasta kuin tämmöiset ikään kuin uutisjutut, joissa puhutaan vaikka yksittäisestä tutkimustuloksesta. Tämä antaa ajattelun viitekehyksen, jota vasten ne tutkimustulokset sitten on mielekkäitä. Mä palaan vielä sen verran takaisin ja liittyy tietysti tähän sun viimeiseen virkkeeseen erityisesti, että no se tieteen ja tiedon kehityksen jatkumo. Ennen kaikkea tieteessä on juuri se pääpointti, että meillä on nyt yksi hypoteesi, meillä on yksi ajatus, sitä kehitellään, se annetaan tiedeyhteisölle tutkittavaksi ja sitten sieltä huomataan hyviä asioita, mutta ennen kaikkea sieltä huomataan myös virheitä, sieltä huomataan asioita, tätä pitää kehittää, tai tästä pitää miettiä enemmän, tästä pitää ajatella, tätä pitää ajatella enemmän. Ja sitten tulee taas seuraava vaihe. Eli tällä vaan vie siihen vanhaan tietoon, painettuihin teksteihin, jotka on olemassa vuosituhansien takaa, vanhimmat, myös tärkeät tiedokirjat, ja että mitä on ollut vaikka just tähtitieteen maailman, siis tähtitieteen kehitys tai luonnontieteen kehitys ja, tai filosofisen ajattelun kehitys, että meillä on niitä aikalaistekstejä ja ne on siinä muuttamattomassa muodossa. Ja sitten juuri se, että siis siihen voi palata takaisin, koska kyllä, ei meillä ole nykyisyyttä. Ei ole olemassa nykyisyyttä ilman historiaa, ja kaikki perustuu siihen, että meidän pitää, me nojaamme johonkin jo luotuun tietoon. Kyllä, tässähän aikaisemmin puhuttiin esimerkiksi John Stuart Millin kirjan suomennoksesta, ja se on hyvä esimerkki tämmöistä. Meillä on joku ajattelun perinne, joka liittyy vapauteen vaikka, joka sitten käsitteenä liittyy moneen muuhun asiaan, mutta jotenkin nämä meidän nykyiset ajatukset vapaudesta esimerkiksi ei ole tulleet tyhjästä, vaan ne on syntyneet tämmöisen prosessin tuloksena. Ja jotta me voidaan ymmärtää sitä, miten me ajatellaan nyt, meidän täytyy ymmärtää se historiallinen jatkumo, ikään kuin pystyä johtamaan se ensimmäisistä periaatteista. Ja tämä ihmiskunnan muisti näissä tietokirjoissa, se on aivan olennainen osa. Ja siellä ne säilyy. Ja juuri palaan vielä siihen, että kun nyt, ja varmasti aina, mutta nyt erityisesti tämän verkon luomalla aikakaudella, niin on koko ajan enemmän, en edes meinaa sitä tahallista, tarkoituksellista, virheellistä tietoa, vaan että päivä voidaan todellakin avata. Avaamme radion aamulla, niin se tärkeä uutislähetys vielä, niin on kumminkin tärkeä päivän tieto on, että miltä musta nyt tuntuu, kun keittelen tässä aamukahvia. Ja se on suurin piirtein se kaikkein tärkein. Eli unohdetaan se historia, jopa siis tieteessä puhuttaessa, niin unohdetaan historia kokonaan. Lähdetään nollatilanteesta. Ei ole olemassa mitään ilmastonmuutosta. Aamullakin oli kylmä, vaikka on toukokuun puoliväli. Lunta tuli pihaan, että me tiedämme, että ei tietenkään ole mitään ilmastonmuutosta. Tämä on vaan koko touhu propaganda. Eli siis, että ei ole mitään historiallista muistia. Ja silloin juuri se painettu tieto ja tallennettu tieto, jota ei ole voinut manipuloida digitaalisesti, niin se on erinomaisen tärkeää. Juuri tämä niin kuin, mä itse niin kuin ajattelen, tämä ei tietenkään ole oma ajatukseni, vaan moderni psykologia ja neurotieteen käsitys meidän ajattelusta ja kaikesta kognitiosta on se, että meidän mentaaliset mallit, oli ne sitten tämmöisiä havaintopsykologisia tai sitten
tämmöisiä käsitteellisiä ajattelun malleja, niin määrittelee ensisijaisesti sen, miten me tulkitaan meidän kohtaamamme informaatio. Se ilmenee aistimuksen synnystä tämmöiseen korkean tason kognitioon, eli asioiden pohtimiseen. Niin kuin sanoit, esimerkiksi uutisten tulkinnassa, niin salaliittoteoreetikko tulkitsee saman uutisen aivan toisella tavalla kuin joku ei-salaliittoteoreetikko, sanotaanko vaikka tämmöisessä niin kuin jonkinlaisessa modernin yhteiskuntatieteen viitekehyksessä asioita tarkasteleva ihminen. Ja tämä koskee jokaista informaation jyvästä, mitä meidän ympärillä on. Jotta me voidaan tehdä, muodostaa merkityksiä niistä, meillä pitää olla joku ajattelun viitekehys. Ja vain sitä kautta, tämmöisen mielekkään ajattelun viitekehyksen kautta me voidaan ymmärtää tätä maailmaa ja näitä uutisia esimerkiksi oikealla tavalla. Ja olla esimerkiksi ajattelematta, että mitä, eihän tässä nyt mitään ilmastonmuutosta ole, koska oli kylmä aamulla tai mitä nyt näitä esimerkkejä onkaan. Okei, kaiva siitä listalta seuraavia kysymyksiä. Käydään, palataan vanhaan. No, tässä oli yksi tämmöinen kysymys. Tämä oli tämmöinen niin kuin vähän ohutta yläpilveä osaston kysymys enemmänkin, että jos me halutaan puhua tietokirjoista ja sivistyksestä, niin mitä se sivistys oikein on? Ehkä me ei tähän hirveän syvälle nyt ruveta uppoamaan, mutta voitaisiin me vähän yrittää raapasta tätä ajatusta, että mitä me tarkoitetaan sivistyksellä, kun me puhutaan sivistyksestä? No, jos mä yritän tiivistää yhteen kahteen virkkeeseen, niin sä jatkat sitä sitten taas omalta niin kantiltas, niin kyllä se on, mä näkisin, että se on ymmärrystä maailmasta, halua tahtoa ymmärtää maailmaa ja käsitellä, osata ottaa itsellekin vieraita uusia asioita prosessiin, ei niin, että hyväksyisi kaikkea, mutta niin, että käsittelee, yrittää ymmärtää sen. Mutta siis, että sivistys olisi juuri sitä, että imee päähänsä uusia asioita ja kaivaa niitä vanhoja klassikotekstejä, just sitä kielen ja tieteen kehitystä, totuus ja kauneus. Joo, mun sivistyksen määritelmäni on hyvin samanlainen. Mä itse muotoilen sen vähän eri sanoin, mutta juuri tästä on kysymys. Mä nykyään ajattelen, että se on tämmöistä niin kuin mukana kannettujen, ensinnäkin tämmöisten uusien ajatusten ajattelun viitekehyksiin perehtymistä, uteliaisuutta niitä kohtaan. Tällä ajattelun viitekehyksellä mä tarkoitan tietysti tämmöisiä, niin kuin itse olen kiinnostunut tieteestä, mutta siihen liittyy myös tämmöiset asiat kuin esimerkiksi arvomaailma on, johdonmukainen arvomaailma on ehdottomasti tämmöisten moraalikysymysten ajattelun viitekehys. Ja nyt kun me eletään väistämättä moniarvoisessa maailmassa, niin meidän pitäisi pystyä myös ymmärtämään muita, jotka tulee vähän eri lähtökohdista omiin ajatuksiinsa. Ja se, että pystyy ymmärtämään, että muiden ihmisten lähtökohtia edellyttää sen, että ymmärtää niiden ajattelun viitekehyksiä. Ja tämä on se sivistyksen prosessi liittyy näiden jonkinlaiseen, sanoisinko, keräilemiseen. Ja niistä syntyy sitten ihmisen elämänkaaren aikana tästä virrasta syntyy jonkinlainen varanto. Ja se sivistys sitten ilmenee kaikenlaisten asioiden tietämisenä, mutta se on itse asiassa seuraus sitä prosessista, joka on suhtautuneen maailmaan. Mutta siis samasta asiastahan me puhuttiin. Joo. Mä puutun tästä vaan vielä tuohon sun keräilysanaan, jota voidaan ajatella negatiivisesti tai positiivisesti. Mutta siis mä mietin, en että tarkoita postimerkkeilyä. Ei, mutta mä tarkoitan sitä, että se keräily, pientenkin asioiden keräily päähänsä, niin mä tykkään, että se on tosi tärkeää. Se on positiivinen asia. Emme pysty hahmottamaan maailmaa enää. Onko koskaan pystytty, mutta tieteen puolella ehkä 200 vuotta sitten pystyttiin hahmottamaan huomattavasti enemmän, mutta me emme pysty enää hahmottamaan paljoakaan, vain hyvin suppeasti. Tästä inhimillisen tiedon valtavasta
korpuksesta, niin, kokoelmasta. Niin silloin meidän täytyy kerätä niitä, keräillä niitä yksittäisiä pieniä asioita, jotka on vaikka kohtaaminen täältä, tästä tapahtumasta, juttelu Tommi Parkon runotiskillä, että mitä kauniita sanoja sieltä löytyy, mikä hieno virke sieltä yhtäkkiä löytyy, niin silloin me ollaan kerätty juuri sitä kulttuurista sivistystä, mihin me ymmärtääkseni myös sinä viittasit. Kyllä, tähän liittyy sitten tietysti toinen, että mä kyllä näen, että näissä ajatuksissa on jonkunlainen hierarkia, vaikka asioita ei ole aina helppoa arvottaa absoluuttisesti, mutta esimerkiksi kun me puhutaan tieteestä, niin tämmöiset kypsät teoriat, niin kuin vaikka evoluutioteoria, moderni synteesi, niin on ehdottomasti korkeammalla tasolla ajatuksena kuin joku yksittäinen esimerkki. Et me voidaan kyllä myös suorittaa tällaista arvotusta tässä tämmöisten pienten ilojen keräilijänä. Näistä kaikista tämä kokonaisuus muodostuu. Joo, hyvä. Tämä on oikein täsmällinen, mutta siitä käymme kyllä verimintä, että täsmälleen juuri, että on myös niitä asioita, jotka ei ole tasavertaisesti yhtä totta. Eikä niitä voi heti verrata, niin kuin omenoita ja appelsiineja. Raamatun kertomukset maailman synnystä ei ole tasavertaisesti yhtä totta kuin evoluutioteoria. Ei ole. Ei, olen samaa mieltä. No joo, ehkä me ollaan nyt naulattu tämä sivistys niin tiukkaan kiinni, että me voidaan jatkaa eteenpäin. Mulla oli, Hannu, sulle, kun mä mietin tätä, että mitä mä sulta kysyisin ja mitä mä haluaisin kuulla sun ajatuksia, oli se, että nyt sä oot tietysti pitkän linjan kustantaja, mutta sä oot myös kirjakauppias. Ja miten sä näet kirjakaupan ja kirjakauppiaan tehtävän tämmöisessä tiedon ja aikaisemmin määritellyn sivistyksen levittämisessä ja myös saataville tuomisessa? No, totta kai se yhteneltä osalta liittyy juuri tuohon äsken puhumaamme sivistykseen, mutta jätetään se pois siitä, jo puhuimme minuuttikaupalla, mutta siis se laaja-alainen tiedon, oikeellisen tiedon ja kauniin, hyvin ajatuksellisesti kirjoitetun proosan esille tuominen. Eli kyllä se on aivan ylivertaisen tärkeää. Jos mä konkretisoin enemmän siihen, että juuri mitä näistä hyllyistä täältäkin nyt tänään, tai hyllystä pitää löytää, niin klassikoteoksia. Eli juuri semmoisia. Totta kai tieteen puolella ne klassikoteokset on vähän eri asia, eli se pohjustaa sitä, että mikä on nyt, niin se mikä on ollut joskus ja kirjoitettu viisaasti joskus, niin se auttaa meitä ymmärtää, mikä on nyt. Mutta klassikoteoksia sitten taas toisaalta proosan, kaunokirjallisuuden puolella, niin ne on, kuin myös tieteessä, mutta siis sitä, ne on sitä perustaa, joka antaa meille yhteisen kielen, eli antaa niitä kielikuvia, joiden pohjalta, ettei meidän tarvitse selittää jokaista asiaa aivan alusta loppuun, mikä se on, vaan me voidaan sanoa vaikka nimi Dostojevski, ja sitten meillä on jo heti jotain kättä pirempää, heti se tarkoittaa välittömästi jotain, tai me sanotaan vaikka Einstein, ja annetaan sille 1-2 sanaa päälle, Einsteinin rauhanliike, Einsteinin merkitys tieteen, luonnontieteen kehityksessä. Niin näitä teoksia kirjakauppailla on pakko olla hyllys, ja mun mielestä se on se kaikkein tärkein osuus. Ja jos mä autan muotoilussa, mä itse mä mietin tätä asiaa tänne tullessa ja mulle tuli mieleen tämmöinen muotisana kuin kuratointi, että kirjakauppa kuratoi ikään kuin asiakaskunnalleen valikoiman ajatuksia, ajattelun viitekehyksiä. Olisiko tämä sun mielestä oikean suuntainen? Tuo siis tarjolle. Valintaahan täytyy tehdä, niin
Joo, kyllä. Tietenkin on vaarallista sanoa näin ääneen, mutta kun näin nyt on tottunut sanoa vuosikymmenet ääneen, eli ei kyse ole siitä, että pitäisi tuoda asiakkaille ehkä edes ensisijaisesti sitä, mitä asiakkaat haluaa lukea, vaan kyllä täytyy ajatella, että niille tuodaan esille sitä, mitä niiden pitäisi lukea ja mitä kautta niiden pitäisi ajatella. Ymmärrän totta kai, että näin sanoen on vaarallista propagandan tuontia tai fasistista ajattelua, mutta ei. En heti näkisi kyllä tässä näin. Mutta kyse on siitä, että siis kyllä sitä ennen kaikkea siinä esille panossen voi tehdä. Ei ole pienitäkään ongelmaa meidän hyllystä löytää hyviä ja kevyitäkin vihrekirjoja, mutta ne ei ole ovella suinkaan lavalla, vaan kyllä ne on kaukana siellä Terrakognitan hyllyjen takana, mutta sieltä löytyy, kun asiakas haluaa Nora Robertsia, niin totta kai me annamme sen hänelle kouraa. Aivan, mä nimittäin, koska mä ajattelen itse, että mitä tämmöinen tietokirjakustantaja tekee, niin me myös joudutaan tekemään valintaa tosin eri vaiheessa kuin kirjakauppias. Me tämmöisistä kirjan raakileista ja ajatuksista valitaan, ja sitten tietysti kun me tehdään suomennoksia, niin valitaan valmiista kirjoista, joka itse asiassa vähän muistuttaakin sitä, mitä kirjakauppias tekee tältä osin. Ja se niin kuin jollain lailla, mitä mä näen, että koska kustantaja ei mitenkään voi tehdä kaikkia maailman kirjoja, sen täytyy keskittyä johonkin, mitä se luoda näkemys jostakin asiasta, että mikä on tärkeää, ja keskittyä siihen ja kehittää itseään juuri siinä. Ja sitten toisaalta samalla luoda tämmöinen luottamuksellinen suhde asiakkaaseen, lukijaan, jonka myötä sitten lukija tietää, että nämä kaverit tekee tämän tyyppisiä kirjoja näistä lähtökohdista ja heidän tavoitteensa on tämä ja niin edelleen niin kuin avoimesti. Ja silloin ikään kuin ihmiset, tämä on just sitä, mitä kuratoinniksi kutsutaan, että niin kuin näkemyksellistä valikointia. Yhdellä virkkeellä vie siihen provokatorisesti sinne, että aina painotetaan varmaan kaupallisessa toiminnassa sitä, että kysyntä ohjaa tarjontaa, että mitä ihmiset haluaa, mitä ihmiset kysyy, niin sitä pitää tuoda esille. Mutta mä sanoisin paljon jyrkemmin niin päin, että tarjonta ohjaa kysyntää. Eli että kun tuodaan esille, siis myös pahassa, niin tarjonta ohjaa kysyntää siihen, että kun tuodaan roskaa ja kevyttä tavaraa, jotka välittömästi täyttää vain ihmisen pään kokonaan, niin ei sinne sitten enää pysty änkeämään muuta jo aikaa. Eli siis nimenomaan meidän täytyy vaatia myös itseltämme siinä tarjonnassa. Eli ajatellaan niin päin, että tarjonta ohjaa kysyntää. Joo, kyllä mä uskon myös tämän. Ja myös se, että meillä on siis maailma täynnä informaatiota. Meillä on semmoinen tarve myös löytää siitä informaatiosta merkitys. Ja jos ei meillä sitä merkityksen antavaa ajattelun viitekehystä on, niin me etsitään se ihmisinä jostakin, mistä me se löydetään. Ja jos ei tämmöistä korkealuokkaista koeteltua ja järkeen perustuvaa viitekehystä ole tarjolla, niin ihmiset löytää sen sattumanvaraisesti kuka mistäkin. Ja mä vähän paha pelkään, että juuri sellaisessa ajassa me tässä eletään, kun en sano, että nämä valitsijat valita ikään kuin jollakin sillä tavalla, että ne olisi kiveen hakattuja, mutta olisi ihan hyvä, että meillä kyllä olisi tämmöisiä niin kuin valitsijoita jollain lailla. Mutta meillä alkaa aika kuulla loppua, Hannu. Mm-hmm. Meillä on 2 minuuttia vielä. Mitäs me lopetetaan? Mä ehkä heittäisin sulle päin kysymyksen siitä, että nosta 1-2 kirjaa, tärkeitä kirjaa, jotka joko löytyy tästä valikoimasta tai sitä ainakin löytyy Kaisaniemen sivullisesta, niin mitkä sä ottaisit tärkeimpinä juuri nyt? Mä aavistin tämän kysymyksen ja otin pari kirjaa tähän mukaan. Nostan ensimmäisenä tähän muutamia vuosia sitten suomentamani ja kustantamani Kate Raworthin Donitsitaloustiedekirjan, joka liittyy siihen, että meillä on maailman rajat jollain lailla, me ollaan
meidän talousjärjestelmä aiheuttaa sen, että meidän maailman rajat ollaan niin kuin, me ollaan ylittäneet ne jo, ja tämä planeetta ei meille riitä, ja pitäisi jollain lailla pystyä kehystämään tämä meidän talousajattelemme uudestaan, ja tämä kirja osui tämän oivalluksen kanssa samoin niin kuin tielleni, ja päätin, että se tehdään. Ja tästä, tämä on osoittautunut hyväksi valinnaksi, koska maailmalla tämä kirja on itse asiassa saavuttanut aika vankan aseman tämmöisenä vaihtoehtoisena kehystämisenä tälle niin kuin nykyiselle talousajattelulle. No, seuraava kirja, mennään nopeasti eteenpäin, on tämä Daron Acemoglun ja Simon Johnsonin uutuuskirja Valta ja edistys. Ja nyt tämä liittyy kans talouteen ja yhteiskuntaan. Tässä puhutaan siitä, että nyt kun meillä esimerkiksi tehdään tätä tekoälyasiaa, ajetaan kuin kärmettä pyssyyn, niin siitä herää kysymys, että tekoäly hyödyttää, mutta ketä? Ja kenen visiota tässä nyt toteutetaan? Ja tässä kirjassa puhutaan teknologisten visioiden synnystä ja valinnasta ja toteutumisesta ihmisten historiassa, ja tätä viitekehystä sovelletaan sitten tähän nykyiseen teknologiseen digitaaliseen murrokseen. Ja se antaa jonkunlaisen, ainakin yhden mahdollisen käsitteellisen viitekehyksen tarkastella tätä meidän yhteiskunnan teknologia- ja talouden suhdetta, joka on aivan olennainen tässä ajassa. Hyvä. Kiitoksia, Juha Piitiläinen. Kiitos, Hannu.